tänään perhostellaan. Pintureilla nyt jonkun verran tossa yritellään ja sit varmaan testataan vähän pinnan altakin semmosen indikaattorin kanssa. Tässä olisi yksi alue, mitä mä oon aikaisemmin kokeillut, mutta tuulee niin pahasti tähän, että mennään kattoo tuolta toisesta päästä vielä vähän, jos siellä olisi vähän suojaisampi kohta. Vähän on tää vesi matalalla. Tää puoli näyttäisi olevan pikkusen rauhallisempi. Hirveä rupikonna siellä sukels pois. Tossakin menee parittelee. Tää on ranta täynnä näitä täällä. Näkee sinne kameralla. Parittelupuuhat. Tää näkyy kaloja. Täällä onkin nyt olla varovainen, ettei talo noiden päälle. Ne jää tonne pohjaan istuun, ne yrittää niinku olla piilossa. Nää jää tonne kumppari alle. Tässä ei nyt on näkynyt kaloja ainakaan vielä yhtään. Mä kävelin läpi ton spotin, mistä mä kesällä on kalastellut ja eihän siellä ollut kalaa. Tää on niin kirkas tuo vesi, että näkee kans tosi pitkälle. Rupikonnia oli senkin edestä sit parittelemassa siellä. Käydään katsoa, tuossa on vieressä toinen järvi, niin käydään kurkkaa se. Kalastellaan tämmöisellä pintaperholla tai miksi tätä nyt kutsuu. Tuolla näkyy kaloja nyt ainakin. Ahaventa ja varmaan sorvaa noin särkikalat. Tää hirveen isoja kaloja ei oo. Se on iso haukikin. Okei, täällä on isompaa haukea. Chillaa tuolla noiden pikkukalojen vieressä. Siellä menee heinikossa nyt jotain. Ei näytä olevan nyt kiinnostuneita kaloja. Tosta löytyikin nyt ihan pinnan tuntumassa olevaa sorvaa, niin vaihoin pinturin tähän. Näkee mun vavan heilautuksetkin nuo kalat niin hyvin. Sä
näkivät aika hyvin. Täytyy ehkä vähän vaihtaa tota mun heittosuuntaus. Mä heitän tuolta vähän sivusta, niin ne ei näe sitten mun vavan heilumisia ehkä niin hyvin. Se oli. Saimme kalan. Tuli tuolla, mitä kokeiltiin tuossa vähän aikaisemmin. Jäi puuhun tuo toinen perho. Näitä alkaa sujuu pikkuhiljaa tää heittely tässä. Noniin. Tuli vähän oikeaoppisempi. Pikkuisen isompikin kala. Ei paljon, mutta
Vähän harjoittelemista vielä tässä. Tekis mieli tätä vapaa nostaa. Niinku, et sillä koukuttaa sen kalan, mutta jos nyt on ymmärtänyt oikein, niin pitäisi tätä siimaa vetää mieluummin. Näin. Joo. Hyvää harjoittelua. Sinne meni. Päästä pois siitä virvelimoodista, niin sanotusti. Tuolla seilaa nyt parvi vähän isomman näköisiä sorvia. Voisiko olla peräti 0,5 kilon kaloja? On muuten ison kokoisia. Mä en enää näe niitä isoja. Mihinkähän ne meni? Meni ihan mun perhon vierestä, ei ottanut. Yksi niistä taas lähellä. Tuolla on vähän isompi tossa. Millä mä saisin sen tonne? Yes. Ei! Irtos. Vitsi, että oli voimakas kala. Ei pysynyt. Mä sain yhden niistä ottamaan, se on ihan hyvä merkki. Nyt tulee. Ei ottanut. Usein näitä niin pahasti näitä heittoja. Tuuli ei auta yhtään asiaa. Mä annan niille kaloille vähän aikaa rauhoittua. Käydään kahlaa tuonne saareen. Tonne noin. Katsotaan millainen paikka se on. Olisiko siellä jotain kalastettavaa. Itse että harmittaa se kala joku irtos. Tossahan ne ui ihan vieressä taas äsken. Ai nyt ne säikkyy. Vähän tonne kauemmas. No, vähän harjoittelemista.
tekemistä tässä vielä. Varsinkin toi, miten saa se siiman laskeutua sinne veteen. Niin, että nuo kalat ei säiky. En tiedä, onko se mitenkään mahdollista edes näin kirkkaalla järvellä. Tossa nyt samaa rataa mä laitan tohon ja laittaa tohon perhoon jotenkin silleen, että se menee siihen niiden uintiradalle. Ei taas sit nää hetken. Mihinkä ne nyt meni? Mä taas näen ne tuolla. Vähän välttelevät nyt. Vaihdoin vähän perhoon. Tulin toiselle puolelle tätä kaislikkoa taas. Heti tuli kalaa, kun heitti tuohon ruohikon reunalle. Mutta ne isot on kyllä, mä en näe niitä enää täällä varjossa. Aurinko alkaa laskemaan. Voi olla, että tulee joku toinen perho uudestaan yrittämään niitä. Ihan pikkuinen. Ei kun mitään. Joo, ei se ole suusta kiinni. Ei ole nyt ihan sitä kaliberia, mitä tässä haetaan. Ei voi mitään. Pojat tuli etsimään kaloja siihen samaan paikkaan, missä mä kalastin. Ei hyvä hyssynen sentään. Mielenkiintoisen näköistä touhua. Se oli jotain leipää tai jotain siinä veneessä. Heitteli niitä sinne veteen ja sitten atraikentiin. Ei satuperi. Kaikkea sitä näkee. Oikeastaan
reissun paras onnistuminen oli se, että mä näin nuo isot kalat siellä. Isot sorvat. Ne oli siis plus 35 senttisiä vähintään. Mä melkein väittäisin, että 40 senttisiä, 35-40 senttisiä kaloja. Yhden mä sain niistä koukutettua ja hetken aikaa oli kiinni, mutta koukku popsahti irti sieltä suusta. Mutta ei siinä, palataan taas seuraavalla videolla. Moikka moi!